Hyvää iltaa. Tässä on kanaa vähän. Vähän kanaa. Vähän kanan ruskistusta, hei. Vähän kannoitusta ja kyytipojassalaattia iltapalas. Siitähän se ruppee tuota niin luonnistamme ja sitten lähti kun se kohta saunaa ja sittenhän muuten tänne tipahti tuolta Turpolta lähti pallit. Se on pallitommi ja seuraavassa lähtee Turpolta pallit. Ja näin. Sillä on vähän ollut semmoista valtataistelua noilla koirilla nyt kun tuota kaikilla on pallit niin näillä ruppee näillä kahdellahan on ne kapselit mutta ne ruppee se vaikutus häviämään niin vähän on semmoista valtataistelua. Bruno on ehkä eniten tällä niinku nyt niinku varsin tuota Turpoa koettanut rökiitte, mutta ei se kun semmoista uhittelua ja pikkusta semmoista tältä mustalta kaverilta lähtee kanssa pallit ja laikkoon välistä niin se on, jospa se siitä sitten, mutta tuota ehkä tässä kalahommia ollut tuossa ja videota on tullut. No niin, on kalastusvideoita nyt tullut enemmän kuin vlogeja, mutta osa sillä varmaan jo joku varmaan valittanutkin, että miksi aina kalastusta, mutta nyt ei pysty sanomaan mitään. Niin. It's a silence. Silence speak. Silence is the silence. You are the people in the silence now. Mutta pidetään tosiaan tuossa joskus semmonen kommentointipäivä, niin saa sitten kaikki purkko sinne ajatuksiin. Sydäntä, että miltä se tämä aika on tuota, miltä se on tuntunut tämä aika niin kuin juuri sinusta, kun sinä et ole voinut kommentoida. Miltä sinusta on niin kuin tuntunut sydämessä tämä asia. Siellähän se. No eikä tästä nyt näe mitään. Suottaa se siellä se potilasmakko. Palliton mies, palliton koira. Nämä on nyt tällä puolella nämä, että ne ei mä nuolemaan tuu haavoja. Sitten sille pitää laittaa yössä tötteröpiä ja näin nikkästi. Joo, kyllä se tahvo näin on asia. Mutta eikä tässä. Sen kummasempia harrastuksia ole ollut. Mutta mitä sitten ihmiset olette tuohon? Vastatkaapas minulle. Mitenkäs siellä on? Mitä siellä on? Siellä on tuohon. Näin. Mitenkä on viikonloppu meni ja näin. Mutta ei siitä se enemmän. Ei mitään. Minä jatkan tässä nyt tämä kananpaistelua ja syöntihommia. Sitten sauna. Ihan vaan tämmöstä pientä päivitystä otin tähän, niin tulee tätä vlogia puoltakin. Katso tuossa joku päivä, jostakin sieltä hahmovideota tuos. Mulla on semmoista pientä hahmo, mutta kaiken näköistä on mielessä tuossa semmoista, mitä voi tehdä. Mutta minä lopettelen näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.